Keskiviikko huomenta. Aamukahvi keitetty, suihkussa käyty, Laura kattoo piirretty ja ei ole vielä tehnyt mitään itsellensä. Ja Viljamille on vaippa vaihdettu, päivävaatteet päällä, mulla on kahvi nenä eessä ja sukkakutimet sen vieressä. Ja uusi päivää! Ulkona on tommonen harmaa, mutta lämmin ja kuiva keli. Tänään voitais vähän ulkoilla. Laura on tänään kotona. Aada lähti kouluun. Nyt mulla on lupa kertoa siitä mun henkisestä paineesta maanantaipäivänä, että mulla oli henkisiä paineita, että se selvisi. Mulla on ollut niitä paineita vuosia. Ja ne on ollut sellaisia, että niitä siis muidenkin lasten kohdalla on ollut, mutta sitä asiaa ei ole tutkittu koskaan. On vain syytelty minua ja epäilty meidän kotia. Mutta siis Aadan kohdalla, niin hänellä tehtiin ADHD-tutkimusta, mutta hän ei saanutkaan ADHD-diagnoosia. Ja ongelma on siis ollut tämmönen, että mulla on siis Aadan lupa kertoa tästä, koska Aada on itse avoin. Mutta kun tää on niinku terveystieto, niin mä en voi sitä saa muuten kertoa kuin luvan kanssa. Mutta se koskee vahvasti mun elämää. Ja minun näkökulmasta lapsella on ollut vuosia koulussa kahdella eri paikkakunnalla käytösongelmia, itkuisuutta, jonkinasteista itsetuhoisuutta, masennusta, ahdistusta, raivokohtauksia. Ja kaikki nämä vuodet, lapsi on siis nyt 14-vuotias, kaikki nämä vuodet on tehty lastensuojeluilmoituksia meidän kodista, että mikä täällä on vikana, kun tämä lapsi käyttäytyy koulussa näin. Ja mä oon siis, mulla menee vati niin niistä ilmoituksista. Se on ihan ok niissä kodeissa, jossa se vika on siellä kotona. Minä olen alkoholisti perheen lapsi ja elänyt semmoisissa oloissa, johon jo todellakin jonkun olisi pitänyt tulla katsomaan. Vaan ei tullut, että olen alkoholisti perheen lapsi. Myöhemmin elämässä on ollut alkoholistin puoliso ja tällä hetkellä on luojan kiitos, saan viettää elämää, jos ei ole alkoholia ollenkaan. Niin siis Aidalla diagnosoitiin toissapäivänä Asperger. Ja se selittää kaikki ne oireet. Ja ihan näin yhdellä paperilapulla koulumaailman epäilyt siitä, että minä olisin vanhempana huonompi loppu kuin seinään. Ja mä oon niin helpottunut tästä. Hemmetisousta, että se loppuu se, että se näkökulma siellä koulumaailmassa vaihtuu siihen, että täällä on diagnoosi, hän tarvitsee tukea täällä koulussa. Älä saatana! Harry Potterin keppi. Okei. Tuosta menis polku. Täällä alkaa syksy hiljalleen puita pistää keltaisiksi ja paljaiksi. Hienoja sieniä. Mitä? Täältä nopat siirtyä pois edestä. Torstai-aamussa ollaan. En eilen sitten kuvaillut sen enempää, koska en ehtinyt. Niin paljon elämää elettävänä ja arkea tehtävänä, että en ehtinyt. Terveydeksi! Laura aivastelee takapenkillä. Missä se puhelin on? On tuota... Jäänyt kotiin. Ei, kun se oli tuolla vauvan penkissä. Täytyy tuota... Laura hoitoon ja sitten käyn kaupassa. Laitan Spotifysta jotain musiikkia. Aada on lähtenyt kouluun ja.
Huomenna liskon omistaja tulee kotiin. Huomenna palautetaan liskoa maakotiinsa myöskin. Sitten vähän jeesaillaan siinä kotiutumisessa. Koska siellä on se aivoverenkiertohäiriö taustalla ja toimintakyky ei ole ihan 100%, niin olemme hommanneet vähän apuvälineitä ja itse asiassa tällä samalla reissulla mun pitäisi muistaa käydä apteekissa hakea dosetti. Ja mitähän kaikkea tässä nyt oli? Eilen varasin myöskin, muistatteko kun olin perheeni kanssa, kävin siellä esikoisen valassa Hämeenlinnassa, Parolassa. Ja sillä reissulla me yövyttiin Tampereella siellä Holiday Clubin hotellissa. Niin mä varasin eilen sinne samaan hotelliin 2 yötä aamiaisineen minulle ja minun lapsille. Ada, Laura ja Viljami. Puuseppä jää hoitaa koiria ja osittain osuu se reissu arkipäiville, niin hänen pitää käydä töissä. Mun ei tarvi. Aate saa koulusta vapaata kyllä siihen, niin lokakuun alussa lähdetään pariksi yöksi sinne. Ja se ei olekaan ihan mikään vaan hotellihuone, minkä mä sieltä varasin. Että Aate siis täytti 14 tuossa vasta niin viime viikolla. Niin se on vähän niin kuin syntymäpäivä lahjaksi. Jotakuinkin suora. Katsoin nyt tarpeelliseksi pitää kauppakassa tsekkiä. Kun en tiennyt, että mitä ruokaa, niin sitten selvii samalla, että mitä ruokaa mä sitä ajattelin. Vettä tietysti ostin. Täällä on kaikkea muutakin. Laura aamuvanukas ja perunoita. 2,5 kiloa, kun tää oli. Okay. Perkku, peruna, siikliä. Nuudelia. Kasvispyörykät. Mä ostin kasvispuikkoja, kalapuikkoja kaveriksi viime viikolla ja söin niitä eilen. Ja voi herran jesta, että ne oli hyviä. Aadalle vähän proteiinivanukas tää putkee. Tää on se 89 senttiä putki. 5 litraa maitoa. Sitten otin vaihteeksi arkijuustoa tällaisen palasen, kun aina sitä samaa kermajuustoa, niin otin paittoa ihan hyvää. Lihapullia. Mä en ihan vegeeksi ole alkanut. Tyrnisampoo. Tällä pestään Laura hiukset. Tällä Lauran hiukset on niin upeat. Banaani, 1,5 kiloa. Laura vanukkaat, Paula, täplä vanukas. Päätätkö mä tän? Tästä mä teen tänään ruokaa. Oikein niinku Masterchef. Pistän uuniin tän ja 4 euroa. Nää oli pakkasesta, kasvispihvit. Kurkkua, koska pitää syödä tuoretta. Sitten oppuja, koska pitää syödä hedelmiä. Sitten porkkanaa, koska Viljami syö joka päivä peruna porkkana sosetta ja mä teen sen itse. Mä katoin, että paljon se maksaa. Tämmönen pikkupurkki porkkana peruna sosetta maksaa 45 senttiä. Perunat maksaa 75 senttiä kiloa. Halvimmat. Siikli oli vähän kalliimpaa. Mutta otin sitten hedelmäsosetta kyllä Viljamille. Persikkaa ja banaania, omppua. Persikkaa ja banaania. Aurinkoinen. Tässä on lisättyä sokeria, mutta mä nyt otin yhden purkin sitä. Päärynää. Tää oli kyllä tärkeä. Puuteri.
Meikkiähän nyt pitää olla. Mä ajattelin, siis tää on tää mua. Mä en tiedä mikä tää mua homma on. Make up academy. Mua. Nää on jotenkin tosi halpoja meikkejä tuolla S-Marketissa. Mä ostin semmosen kulmapaletin, missä oli niinku eri sävyjä kulmaväriä. Niin se ei oo kyllä kovin hyvä. Se jotenkin varisee ja mä en niinku dikkaa siitä. Tän mä mietin, että mä kokeilen tehdä vähän semmoista niinku, pitääks mun tehdä semmonen aivan paska meikki, mitä mun nenä on? Meikkitutoriaali, niinku tänne näin levitellä, vähän tänne näin. En hei oikeesti tästä en näe niinku yhtään, että mitä tässä tapahtuu. Mut meinasin testaa tollaseen tarkoitukseen. Nää maksaa 50 nää ostokset, että se ei oo niinku yhtään mitään oikeesti. Alaa tässä tekee salaattia valmiiksi lasagne päivälliselle ja vietetään Viljamin kanssa vähän sykkyaikaa tässä näin ja mitähän vielä, kello on 2 päivällä. Pyykit on kuivurissa, tää ottaa ja paljon hommaa, niin mä päättelen tämän videon. Sen verran palaan tuohon eiliseen ja tämän videon alkuun, kun kerroin siitä Aaran Asperger-diagnoosista ja niistä lastensuojeluilmoituksista, joita minä 7 vuotta hänen kohdallaan olen vastaanottanut. Ja sitten yhden jo täysikäistyneen lapseni kohdalla, niin koko peruskoulu oli aivan yhtä, sanoinko mistä, kotoisin. Ja sitä käytösongelmaa oli ja vaikka minkälaista, mutta silloin ei tutkittu mitään, mutta ihan sama ilmoitusrallia edelleenkään kotona ei ole niin kuin ollut vikaa. Eli me emme ole olleet lastensuojelun asiakkaita. Se ei tarkoita, jos tehdään lastensuojelun ilmoitus, että on lastensuojelun asiakas, vaan sitten ne tulee ja kartoittaa, että no, onko täällä jotain vikaa, ongelmaa kotona. No ei oo, mutta musta tuntui niinku... Mäpäs laitan tähän loppuun, mitä mä tein TikTokiin eilen tommoseen videoon, kun mä oon tässä aivan loppuun oikeesti tuohon asiaan ja onneksi se on nyt takanapäin. Minä en tiedä mitä tukitoimia, niin kun, me ei tarvita kotiin mitään tukitoimia eikä sellaista, että aina tarvii niin kun kouluun, että häneltä ei vaadita enempää kuin hänen toimintakyky riittää, että hän ei pysty keskittymään, jos ympärillä on hirveästi mekkalaa ja meteliä ja niin. Kouluun sitä tukea opintoihin. Aada itse on pelännyt sitä, että hänen koulumenestys laskee. Hänellä ei ole oppimisvaikeuksia tai mitään älyllistä vammaa. Että 30, 39, englanti, ruotsi, matematiikka, kymppäjä. Ei. Englanti, ruotsi, terveystieto. Matikka oli 9 ja äidinkieli oli 9 ja oliko siellä biologia 9. Seuraava video. Bye bye! Tässä ihmettelen tätä elämää. Tukko hasottaa, kun olin tuolla vauvaa syöttämässä päätyynnissä äsken. Ihmettelen tätä elämää, että jos oot kattonut noin pari edellistä, mitä mä tein näitä videoita, niin siitä kun se 14-vuotias tyttäreni sai Asperger-diagnoosin maanantaina, nyt on siis keskiviikko, niin mä oon tässä niinku mä oon helpottunut, mä oon järkyttynyt ja mä oon vihainen. Kaikkea yhtä aikaa. Koska tää 7 vuotta on kestänyt niin kuin oppivelvollisuus ikä hänellä, noin. Ja tän 7 vuotta mä oon vastannut niihin koulun puheluihin, kun sieltä on liikunnanopettaja soittanut, että mitä hän voisi tehdä, että kun tää teidän lapsi juoksee karkuun, että se ei suostu ottamaan mitään vastaan niin kuin ohjeita. Ja Vilma huutaa punaisena, että ei ole ollut yhteistyökykyinen ja jossakin asiassa, ja hän itse soittaa vessasta, että äiti mua ahistaa täällä koulun, mä itken täällä koulun vessassa, tulee hakemaan, ja terveydenhoitaja soittaa, ja 7 vuoden lastensuojeluilmoitus helvetti käydä läpi. Me emme ole olleet lastensuojeluasiakkaita, vaan niitä ilmoituksia, että ne on kartoittanut, että onko lastensuojelun tarvetta. 7 vuotta. Sitten yksi maanantai tulee se paperi, että on diagnoosi niille oireille, Asperger, autismin kirjoa. Ja nyt mä tässä keskiviikkona, että kun maanantaina tuli se diagnoosi, niin keskiviikkona yritän niinku orientoitua tähän, että mä oonkin leijonaemo.
Miten se voi niin kuin muuttua? Kuinka paljon Suomessa on tämmöisiä vanhempia, jotka käy tämmöisen lastensuojeluilmoitushelvetin läpi ja vastaa niihin koulun puheluihin ja tekee niin kuin parhansa kotona? Ja ihan joka paikassa, ihan pienillä oireilla, niitä lapsia ei edes aleta tutkimaan. Vaan se vaan jatkuu ja jatkuu niin kauan, kun kouluoppivelvollisuutta riittää ja nykyään se on 18-vuotiaaksi asti. Ja etsitään kotoa vikaa. Ja se lapsi kärsii myös, koska hänellähän niin kauan, kun sitä diagnoosia ei ole, yritetään selittää, että hänellä ei ole oikeutta siihen olotilaan, mikä hänellä on, vaan sitä pidetään käytösongelmana.